täällä taas Sinifor YAsta ja nyt meillä on Vehka Kurenniekka täällä tähtivieraana ja me puhutaan yleisesti ottaen siitä, että missä ne New Adultin ja YAn aikuisten kirjallisuuden rajat on, etenkin fantasiassa, koska tässä tuntuu nyt olevan aika paljon suurta hämmennystä ja vähän myöskin tästä uudesta talventaittokirjasta ja sitten Kellopeli sydämestä tästä edellisestä. Ehkä sä voisit alkuun vähän esitellä tätä talventaittoa ja sitten Kellopeli sydäntä. Joo, no mä oon tosiaan Vehka Kurenniekka, ja tää talventaitto on Merenkehäsarjan niin toinen osa, mutta kronologisesti se sijoittuu aikaan ennen sitä Kellopeli sydäntä. Ja niissä on aika iso ero sekä tyylillisesti että muutenkin. Tämä talventaitto on sellainen hitaahko romanssi kahden hahmon, kesänkaatajan ja talventaittajan Alatin ja Kaihon välillä. Ja se kertoo niin kuin vuoden kierrosta, sen kannattelemisesta ja sitten siitä, miten he pikkuhiljaa oppii niin kuin sietämään toisiaan ja sitten suurena spoilerina rakastuu, kun se on romanssi. Erittäin suuri spoileri. Kyllä. Ja tämä linkittyy Kellopelisydämeen omin tavoin. En halua niitä spoilata, mutta siinä missä Kellopelisydän on sellainen salamurhaajatarina, jossa osalla hahmoista on sellainen kellopelisydän, joka pakottaa heidät murhaamaan kerran vuodessa, tai sitten he kuolee itse. Ja sitten siinä tavalla ratkotaan sitä, että miksi näin on niin kuin, mitä niille sydämille voi tehdä ja voiko niille tehdä mitään ja miten niiden kanssa eletään. Ja siinä on aika monta hahmoa, niin sitten tässä oikeastaan on keskiössä vain 2 hahmoa. Et ne on hyvin, hyvin erilaiset kirjat. Ja se Kellopelisydän on niin kuin nuorten ja sitten nuorten aikuisten kirja. Ja tämä on sitten selkeästi niin kuin nuorten aikuisten ja aikuisten kirja. Et se on se niin kuin iso ero myöskin siinä. En tiedä miksi tein näin, mutta tein. Ehkä siitä kohta enemmän. Kellopelisydämestähän voisi ehkä ajatella, että se on semmoista synkistelevämpää, mutta pullon tuoksusta. Ja sitten tämä ehkä menee vielä vähän enemmän sinne vielä kousimpaan suuntaan tämä talventaitto. Joo, ja musta on hauskaa, ihmiset sanoo, että niissä, tai moni lukija on sanonut, että kun niissä tapahtuu vähän ja aika hitaasti ja siitä niin kuin ihmiset tykkää tai ei, mutta oikeastihan näissä tapahtuu todella paljon. Sitä ei vaan huomaa, koska sitä niin kuin hyggeilyä on niin paljon myöskin. Joo. Ja se on ollut mulle ehkä yksi sellainen tavoite, että huomaa, miten arki menee limittäin isojen asioiden kanssa. Ja niinhän se menee meidän maailmassakin, että koko ajan tapahtuu valtavia juttuja ja silti me eletään meidän arkea ja se on siinä etualalla. Joo. Ja siis toi Kellopelisydän on nyt kuitenkin siellä nuorten puolella siinä mielessä, että se on kaksoisluokituksella nuorten ja aikuisten ja sitten se oli nyt nuori Aleksis ehdokkaanakin tuossa äsken. Kuinkas ihmeessä sitten tämä talventaitto on nyt pelkästään aikuisten kategoriassa? Niin, en tiedä miksi tein tällaisen ratkaisun. Ehkä tässä liittyy osittain siihen, että mä oon kirjoittanut Kellopelisydäntä tosi kauan. Aloitin sen 21-vuotiaana ja silloin mä aloin kirjoittaa sitä selkeästi nuorten kirjaksi. Ja sitten mä kirjoitin tämän taas niin kuin 31-vuotiaana ja niin siitä tuli niin kuin aikuisten kirja. Ja sitten mä en halunnut muuttaa sitä asiaa. Mä ajattelin, että samaan sarjaan, koska nuoret voivat lukea aikuisten kirjoja ja aikuiset todellakin toivottavasti voivat lukea nuorten kirjoja, niin että ne mahtuu sinne. Mutta mä en halunnut ruveta niinku väittämään, että tämä olisi nuorten kirja, koska se olisi ollut musta niinku valehtelua antaa sille kaksoisluokitus. Ja nuoret sitten löytävät sen kyllä. Joo, jos on edellisen kirjan, niin sitten tietää, että haluaa lukea sitten toisenkin samaan maailmaan. Kyllä, ja onneksi siis nuoret, jotka on tykännyt Kellopelisydämestä, on tykännyt myös tästä paljon. Et se ei ollut mikään semmoinen ongelma, mutta koska tässä ne hahmot on yli 20-vuotiaita pitkälti, niin sitten mä ajattelin, että tätä ei voi sillä tavalla heittää nuorten kirjakategoriaan, kun tässä ei ole yhtään nuorta hahmoa. Ja niiden hahmojen ongelmatkaan eivät ole niin kuin suoraan hirveästi niin kuin nuorten elämää koskettavia välttämättä kaikki. Joo, ne on sellaisia aika yleisinhimillisiä. Mutta ehkä voi ajatella, että tämä sarja on nyt sit kasvanut sun mukana aikuiseksi sitten. Mitäs muuten sitten muut tarinat, jotka tulee tähän samaan maailmaan, meneekö ne sitten sinne aikuisten puolelle? Ei mene. Et 3. kirja se seuraa taas näitä Kellopelisydämen hahmoja, niin se tulee olemaan myös kaksoisluokituksella. Ja sitten jos Aula antaa mun kirjoittaa 4. kirjan, niin siinä on sama. Että ne on sitten taas niin kuin nuorten ja nuorten aikuisten kirjoja selkeästi. Ja ajatuksena olisi, että ne myöskin käsittelisi taas sit sellaisia teemoja, mitkä on niin kuin nuoriakin lähempänä.
Tämä on kyllä erittäin kiinnostavaa. Harvoin tehdään noin päin, että silleen seilaa edestakaisin, ettei se joskus tapahtu tätä, että kirjat kasvaa sinne isompien ikäryhmään, mutta harvoin tätä, että ne tekee tällaista. Niin, no syklisyys tavallaan kyllä ehkä sopii sitten tähän maailmaan ja tähän luontotaikuuteen ja vuoden aikoihin ja muuhun. Että voidaan sieltä talvesta palata taas kevään puolelle. Ja mä ajattelen, että just vaikka Ursula K. Le Guinin Maanmeren tarinat, jotka on ollut mulle semmoinen esikuva, niin on selkeästi sellainen, että ne 3 ensimmäistä on nuorten kirjoja, se 4. on siinä aika rajalla, sitten se 5. novellikokoelma, niin se on aika pitkälti aikuisille, ja sitten se 6. kirja on taas sellainen, että se on myöskin niin kuin nuorten kirja. Niin siinä on vähän samaa, ja musta se on ihan kiva, että sarjan ei tarvii pelkästään miettiä sitä, että kelle se on, vaan kunhan ne tarinat on hyviä, niin se on niin kuin pääasia. Se pitäisi kyllä ainakin olla se pääasia. Mutta mitäs nyt yleisesti tästä asiasta, että kun nykyään on jotain kirjoja, mitä kutsutaan crossoveriksi, esimerkiksi tämä Magian syvempi sävy, ja sitten on kirjoja, jotka on kaksoisluokituksessa, niin kuin tämä Kellopelisydän, että sekä aikuisten että nuorten. Ja sitten on semmosia kirjoja, jotka on new adultia, joka on nyt viimein ollut enemmän muotia, kun taas vuosi sitten vielä teeskenneltiin, että ihmiset kirjat, jotka kertovat 18-25-vuotiaista, niin ovat nuorten kirjoja. Missä ihmeessä menee nämä rajat? No mä ajattelen itse, että New Adultissa yksi selkeä erottava tekijä on se, että siinä on seksiä ja on väkivaltaa ja on ehkä enemmän sellaisia niin kuin nuorten aikuisten elämää koskettavia asioita. Että on vaikka just sitä, että ne hahmot on silleen selkeästi niin kuin jo aikuisia tai aikuisten ongelmia tulee vastaan ja ihmissuhteet on sellaisia niin kuin aikuisten ihmissuhteita, joissa vaikka just, ja voi olla vaikka jotain seksuaalista hyväksikäyttöä tai muuta New Adultissa, traumoja. Voi olla myös nuorten kirjallisuus, mutta niissä on ehkä useammin sellaista rankempaakin kamaa. Sitten kuitenkin se tyyli on samanlainen kuin YA-kirjoissa, eli semmoista aika vetävää, on tarkoitettu aika semmoiseksi koukuttavaksi se tarina. Ja sitten tavallaan ideana on, että sen niin kuin lukeminen on sille suhteellisen sujuvaa. Mä ajattelen, että se on usein tälle genrelle tyypillistä. Ei aina, mutta että New Adultissa on samoja piirteitä kuin kansainvälisissä YA-trendeissä aina. Tosi vaikea välillä sanoa, koska siis, no mennään nyt suoraan tähän seuraavaan kysymykseen siitä, että eroako just tämä kotimainen amerikkalainen käsitys siitä, että mikä on YAta tai New Adultia, koska amerikkalaisilla on osalla semmoinen käsitys, että se seksi on semmoinen absolute no-no, että sitä ei voi olla nuorten kirjassa, kun taas sit meillä on ollut tämä härän tappaa jo silloin vuonna nakki, että meillä ei perinteisesti ole Suomessa ollut sellainen käsitys, että nuorten kirjassa ei saisi olla seksiä, niin hämärtääkö tämä sitten vielä lisää, että meillä tulee sieltä amerikkalaiselta puolelta kirjoja ja niiden luokituksia? Mä ajattelen, että kyllä esimerkiksi just vaikka Elina Pitkäkankaalla ja Siiri Enorannalla ja muilla kumppaneilla on niin kuin aika paljonkin, tai on tutkailtu jopa sitä niin kuin seksiä tai väkivaltaa YA-kirjoissa niin kuin aikaisemmin ja etenkin Enorannalla paljonkin. Mutta sitten toisaalta mä ajattelen, että ehkä se niin kuin tihkuu se amerikkalainen ajatus siitä, että ei saisi olla tai että minkä tasosta sen pitäisi olla. Että onko se vaan sellaista niin kuin ovet kiinni tyylistä vai voidaanko sitä käsitellä enemmän. Musta kotimainen YA ylipäätään, niin sille ei ole samanlaisia vaatimuksia vaikka siitä tyylistä. Että sen pitäisi olla just sellaista samalla tavalla aina sieppaavaa ja sujuvaa ja aika helppoa. Se voi olla semmoista kaunokirjallisempaa ja lyyrisempää myös. Ja sitten jos ajattelee vaikka, että mun mielestä meidän YA on myöskin moninaisempaa, että kansainväliset trendikirjat on usein tietyllä tavalla vähän tylsiä, tai että joku teema on sellainen, että se aina iskee ja sitten sitä tehdään, niin kuin, että on vaikka dystopia tai joku. Valtava määrä niitä sen aallonharjan perässä tulijoita. Kyllä, mutta meillä taas on silleen moninaista, että no vaikka nyt toi Sunuutuus ja sitten noi I.S. Meresmaan kirjat tai muut, niin niissähän on usein tosi omaperäisiä ideoita, jotka on tosi erilaisia, että samana vuonna yleensä ei tule vaikka montaa dystopiaa tai montaa vampyyrikirjaa. Jos tulee, niin se on jopa niin kuin harvinaista, mutta että ne trendit ei samalla tavalla niin kuin nouse. Ehkä sääromaanit on ollut meillä semmoinen tietynlainen trendi, mutta toisaalta nekin on niin kuin ollut niin harvinainen asia, että niitä hyvin mahtuu monta ja nekin on tosi erilaisia meillä. Joo. Musta tuntuu, että mä vähän itse pelkään sitä, että se amerikkalainen käsitys rupeaa muuttamaan sitä meidän käsitystä, sitä mikä on YA:ssa sallittua, ihan vaan siksi, että konservatiivit on myös valitettavasti noussa. En ymmärrä miksi, mutta siis niinku, mä olen kuullut useammalta nuorten kirjailijakollega tutulta, että heiltä on sensuroitu seksikohtauksia.
Mä tiedän ainakin 4 tapausta. Meillä kuitenkin on semmosia myös suorasukaisempia nuorten kirjoja, mutta samaan aikaan kun mä sanon tämän, niin mä myös olen itse tässä asiassa ristiriitainen, koska mä huomaan, että on hyvin vaikea sanoa, missä se raja menee. Vaikka mun mielestä seksikohtaukset on ok nuorten kirjassa, niin sitten jossain kohtaa sitä seksiä on liikaa, tai sitten se on liian rajua, niin kuin esimerkiksi just vaikka Icebreakerin kohdalla, joka on suuri TikTok-hitti, niin se tyylillisesti olisi kyllä ehkä nuorten kirjakategoriaa silleen niin kuin sisältönsä puolesta muuten, mutta sitä seksiä on niin tolkuttomasti, että sit pelkästään jo sen toiston takia niin mulla tulee sellainen fiilis, että joo, kyllä tämä menee sinne nuorten aikuisten puolelle. Ja sitten taas joku Fourth Wing, se on tyylisesti kirjoitettu hyvin samanhenkisesti kuin vaikka joku Nälkäpeli tai muut tämmöiset hyvin semmoiset vetävät ja koukuttavat YA-kirjat. Mutta sitten siinä on se yksi tosi graafinen seksikohtaus, mutta vaan yksi. Niin sitten se on silleen, jotenkin hämmentää mua itseäänikin, että missä nämä rajat menevät. Ja musta tuntuu, että usein kansainvälisessä kirjallisuudessa niin yksi adultin merkki on, että hahmot kiroilee hirveästi. Joo, koska amerikkalaiset on niin tarkoja, että nuorten kirjassa ei saa kiroilla. Mutta sitten taas joku Shinton, joka oli niinku nämä 3 jengi. Mm-hmm. Ja nehän oli siis se nuorten kirjallisuuden synty. Et vasta siitä katsotaan, että nuorten kirjallisuus alkaa, kun tuli näitä tällaisia kiroiluja ja seksiä nuorten kirjoja. Et kun sitä edellinen kirjallisuus oli ollut niitä poikien seikkailukirjoja ja kaikkea sellaista, runotyttöjä ja muuta, joka oli enemmän lastenkirjoja tai sitten aikuisten klassikoita, jotka ajettiin nuorille. Et kun sehän koko nuorten kirjallisuus on lähtenyt liikkeelle just tästä kiroilusta ja seksistä, niin nyt ne onkin sitten siellä New Adultissa. Mm-hmm. Sepä se. Ja sitten huomaa itsekin, että on tottunut ehkä tietyllä tavalla yhdistämään kotimaisessa kirjallisuudessa kiroilun jopa nuorten kirjoihin. Niin. Koska nyt kun kirjoittaa aikuisten feelgoodia ja sitten yksi hahmo puhuu puhekieltä ja kiroilee jonkin verran, niin sitten tulee olo, että tämä on niinku nyt nuorten kirjallisuutta, mikä on huvittavaa, koska just kansainvälisessä maailmassa menee ihan eri tavalla. Mutta näin se menee. Ja sitten tämä, että kun nyt on enemmän tullut tämä New Adult romantiikka, ei muu New Adult, mutta New Adult romantiikka ja sitten romantasia, joka on suunnattu just kans tälle New Adult ikäryhmälle, niin enemmän muotiin, niin vaikuttaaks, tai no joo, millä tavalla nämä vaikuttaa nämä trendit tähän, että mikä luokitellaan mihin ikäryhmään? No mä ajattelen, että romantasia on kiinnostava genre. Musta ehkä yksi tärkeä asia on se, että romantasiasta voi niinku rehellisesti puhua enimmäkseen viihdekirjallisuutena. Joo, se romanttinen viihde on niinku siinä olennaista. Jep. Et sen on tarkoitus olla romanttista viihdettä. Ja romanttinen viihdehän on usein niinku perinteisesti ollut nimenomaan aikuisten lukijoiden viihdettä. Et toki meillä on nuorillekin ollut just jotain Sweet Valley High-kirjoja, missä ideana on, että se ihmissuhde niinku on se juttu, mutta nekään ei ole silleen varsinaisesti vielä romanttista hömppää, vaan niissä on kaikenlaisia kiemuroita. Mutta romantasialta ehkä haetaan sitä viihteellisyyttä, sitä seksuaalista jännitettä, ja sen takia musta tuntuu, että ne on vähän niin kuin korvannut tietyllä tavalla semmoisen perusromantiikan. Niin. Ja yksi asia, mitä mä nyt sanon, tää on vähän kontroversaalia, on se, että musta tuntuu, että nimenomaan ne niin kuin harmaat hahmot, eli ne mieshahmot, niin pointti on se, että ne tavallaan on siirtynyt sinne romantasian puolelle niistä feministisemmistä. Toi oli erittäin kiinnostava näkökulma kyllä. Ja sitten nyt kun on tullut myös hyväksytemmäksi sitten tämä aikuisten fantasia, kun on tullut tämä romanttisempi nyt buumi, niin miten tämä niin vaikuttaa sitten tämän markkinointiin, että markkinoidaanko kirja nuorten, lasten vai aikuisten kirjana, niin kuuma peruna vaikuttaako sukupuoli siihen ja sitten tämä tuntuu ainakin Amerikassa on käyty näitä keskusteluja siitä, että jos kirjan kirjoittaa joku muu kuin mies, niin on suurempi todennäköisyys, että laitetaan sinne nuorten tai new adulttiin tai romantasian tai johonkin. Ja sitten jos kirjailija on mies, niin sitten se on aikuisten eeppistä fantasiaa. Joo, musta tää ei ole Suomessa ihan niin paha, mutta toisaalta meillä on Suomessa aika vähän niin kuin miespuolisia nuorten fantasiakirjailijoita, että mulle tulee niinku mieleen just vaikka lähinnä joku Niklas Ahnberg, joka on meillä aulalla, että hän kirjoittaa nuorten fantasiakauhu-dystopiaa tyylistä. Joo. Ja se on niinku selkeästi, hän on suunnannut sen nuorille, mutta kyllä se kuulemma aikuisillekin sopii. Mutta sitten ehkä miesten annetaan Suomessa kirjoittaa helpommin aikuisten fantasiaa. Et jos on naiskirjailija, niin sit sitä helposti niinku aletaan hilaa sinne nuorille.
toivottavasti nyt toi romantasiabuumi vähän muuttaa. Niin, luulen, että romantasiabuumi antaa nyt onneksi vähän niin kuin lisää tilaa myös aikuisten fantasialle, mikä aikaisemmin oli niin, että isommat kustantajat saattoi laittaa mieluummin sen kirjan sinne nuorten kirjakategoriaan, vaikka se olisi kirjoitettu aikuisten kirjaksi. Mä oon kuullut tällaisia palkittujakin teosten kohdalla. Ja usein just näin päin, että se on naisen kirjoittama kirja tai ylipäänsä niin kuin jonkun muun miehen kirjoittama kirja, niin näissä tapauksissa ollaan helposti ajateltu, että no jos pistäisit sen kaksoisluokitukseen tai sinne nuorten kategoriaan. Mutta mä oon myös kuullut parilta mieskirjailijalta, että niiltä on sitten taas toivottu, että ei tekisi sit sinne nuorten puolelle. Sepä se. Joo. Ja sitten ylipäätään, no vaikka nyt se Enorannan Keuhkopuiden unihan on siitä kiinnostava, että se on selkeästi niin kuin aikuisten kirja, Siirillä on 2 ja sitten jo Sirja Latvan Eriskummallinen elämä, niin siinä taas oli niin kuin Gummeroksella hyvin selkeä, että ne antoi laittaa sen sinne aikuisten laariin, mutta kyllä esimerkiksi multa pyydettiin, että voisinko mä hilata näitä hahmojen ikiä alemmaksi, että jos ne sais sillä tavalla nuorten kirjaksi. Aula siis, se ei ollut Aulalla kukaan, vaan toinen kustantamo ennen sitä. Joo. Ja musta se kertoo siitä, että tavallaan ei haluta julkaista aikuisten fantasiaa niin helposti, koska sitä ajatellaan, että se ei myy. Joo, no siis mun esikoisteoksessa Kaarna kätkessä, niin mä nuorensin 1 vuodella mun päähenkilöä, että se lähti vuoden aikaisemmin kouluun ja mä olin silleen, että tää oli ihan sama mulle, että ei ollut tarpeeksi iso myönnytys. Mutta sitten taas Lujenveden trilogian kohdalla mulla oli vähän vaikeuksia siinä just kun ne henkilöhahmot oli jo nuoria aikuisia, koska nythän se olisi myyty New Adultina. Niin sitä olisi kyllä haluttu nuorentaa ne hahmot, kun mä olin silleen, että tämä tarina ei toimi, jos näitä hahmoja nuorentaa, että se on nyt tämmöisenään, niin se on kyllä asia, mitä tapahtuu oikeasti. Hyvä, että meni läpi. Mutta mitkä kirjat sun mielestä niinku rikkoo tai venyttää sit näitä Juan rajoja? Tai millaiset kirjat? Mä ajattelen, että sellaiset kirjat, jotka, vaikka jos hahmoissa on niinku monia ikiä, että ei ole pelkästään nuoria päähenkilöitä, vaan on niinku laaja kattaus hahmoja silleen, että päähenkilöt voi olla vaikka niin, että joku on 15-vuotias ja joku on 42-vuotias ja molempien näkökulmista kerrotaan. Tämmöiset kirjat, sitten sellaiset kirjat, missä on vaikka outoa seksiä, että jotenkin tavalla, tai mun mielestä esimerkiksi Keuhkopuiden uni ei missään nimessä niin menisi nuorten kirjaksi just sen takia, että siinä on aika mystinen seksikohtaus. Sitten esimerkiksi nyt se 2 veren tytär, niin siinä on semmoinen niin rankkakin seksuaalisen hyväksikäytön kuvaus ja sen käsittelyä, niin sitten mä ajattelen, että kyllä niin kuin varmasti lukioikaiset nuoret pystyy siitä jo niin lukemaan ja käsittelee, mutta sitten se saattaa olla just joillekin vähän rankka, niin sittenhän siinä on esimerkiksi se on suomalaiskirjakaupassa, sitten on välillä nuorten ja välillä aikuisten hyllyssä, että sekin on selkeästi tämmöinen rajatapaus. Mutta sekin on just, että sit siinä ei kuitenkaan sitä suoraan kuvattu avoimet ovet seksiä ole ollenkaan, kun sitten taas vaikka Pitkäkangan nuorten kirjoissa on, niin sitten se on silleen jännittävää. Itse asiassa mullakin on suorasukaisempaa, vaikka mä yritin kuvata mahdollisimman epäsuorasukaisesti johtuen siitä, että mun toinen henkilöhahmoni Lujaverisessä on niin semmoinen pidättyväinen ja yksityinen henkilö, että mä en voinut tehdä tälle hahmolle sitä, että se olisi menisin tähän rikkomaan hänen rajojaan. Sepä. Ja musta siis se on kiinnostavaa nimenomaan vaikka nyt tässä Sang-duologiassa, että musta se niinku menee aivan hyvin myös aikuisille. Että se on sellainen, ja se sitten niinku sama juttu Lujaverinen, että ne todellakin niinku aikuinen voi lukea, ja se seksi on, ja se väkivalta on varmaan niinku aikuisillekin sopivaa tasoa. Hassua sanoa näin, mutta että tavallaan tuskin siitä tulee sellainen olo, että no, tämä nyt ei ole vielä niinku tarpeeksi kovatasosta mulle tai tarpeeksi. Meillä nyt on tämä nuorten kirjallisuusjaottelu ja välillä ajatellaan, että ne on aikuisille ei ole niinku riittävästi jotain ja se on sitten taas niinku aikuislukijoiden ongelma. Se joo, ja sitten kun kuitenkin aikuisten kirjallisuudessakin, mitä tulee fantasiaan tai romantiikkaan, niin on monen tasoista, mitä tulee väkivaltaan tai romantiikkaan. Ja erilaisia makuja, toiset ei halua yhtään ja toiset haluaa paljon. Ja mua huvittaa, kun tämä käsittelee tämä talventaitto esimerkiksi aika niin kuin paljonkin seksuaalisuutta, se on vahva teema, mutta spoilerina siihen romanssiin ei kuulu seksiä. Ja sitten jotkut lukijat että on siitä ollut pettyneitä, että missä nyt se Spice on. Ja sitten pitäisi olla aikuisten kirjas ilmeisesti. No ei sitä kyllä aina ole. Itse olen lukenut myös näitä historiallistyylisiä, niin kuin ajatellaan vaikka tällainen Jane Austenin aikaromantiikka. Niin on olemassa Bridgertonit, mutta niin kuin ei niissä aina välttämättömästi ole mitenkään. Että on myös paljon sellaista romantiikkaa, jossa keskitytään ihan muihin asioihin. Ja musta se on hyvä. Kaikille jotakin. Tai tärkeintä on se jännite ja sitten se, että onko siinä jännitteen
kliimaksissa seksiä vai onko siinä jotain muuta, niin sille ei ole väliä, kunhan se on kirjoitettu silleen, että se tuntuu lukiesta niin kuin tyydyttävältä. Joo. Ja sit, vaikka mä yritän vinkkarina aina mielellään tehdä niitä ikärajoja, että tämä on tämän ikäisille ja tämä on tämän ikäisille, niin se syy, miksi nämä asiat on niin hyhmäisiä, johtuu siitä, että kun ne ihmisetkin on, että samanikäisissä tyypeissä otetaan vaikka 12-vuotiaat, niin toiset on lukemassa jotain kuvakirjaa ja toiset on lukemassa aikuisten kirjallisuutta sieltä vaikeimmasta ja pahimmasta päästä. Että kun ihmiset on sellaisia. Ja suurimmalla osalla niin kuin aktiivilukijoista kuulemma on just jotain sellaisia, mitkä ne on lukeneet niin kuin jotenkin semmoisessa vaiheessa, joka on ollut semmoinen siirtymävaihe siitä nuoruudesta aikuisten kirjallisuuteen tai lasten kirjallisuudesta nuorten kirjallisuuteen, missä on tullut vähän sellainen, että wow, mulle oli C.S. Lewisin Taikurin sisarenpoika, jossa siis räjäytetään marsuja. Niin, se oli se. En ole muistanut sitä, että siinä räjäytetään marsuja. Voi ei, mä en muistanut. Niin se oli mulle ehkä semmoinen lapsuusloppui hetki, kun mä luin sen ja olin sille, että apua. Voi ei, toivottavasti J.S. ei ole lukenut sitä tai joku unohtanut. Joo. Se on kyllä ehkä vähän pelottavaa. Joo, mutta sitä ei myös ikinä tiedä, että mikä se on, mikä kellekin aiheuttaa sen niin kuin traumaattisen kokemuksen. Se voi olla hyvin erityyppiset jutut. Mutta sä et siis nyt tulevaisuudessa kirjoittaa sekä aikuisille että nuorille. Joo, mä aion kirjoittaa kaikkia maailman genrejä. Se on mun vaatimaton tavoite. Mutta myöskin mä haluaisin kirjoittaa sekä niin kuin lapsille, varhaisnuorille, nuorille aikuisille ja mielellään sellaisia kirjoja, mitkä olisi niin kuin nimenomaan hyviä tarinoita. Että jos se tarina on hyvä, niin sitten mun mielestä se sopii melkein kelle vaan lukijalle eri tyyleillä. Että nyt kun saan tämän merenkehrän joskus valmiiksi, niin sitten katsotaan mitä tapahtuu. Tämä on tosi kunnioitettavaa ja mun mielestä niin arvostetaan liian vähän sitä, että kirjailijat just on monipuolisia. Haluaa haastaa itseään ja sitä omaa taitoaan tekemällä just monelle ikäryhmälle ja monen tyyppistä genreä. Että liikaa ihaillaan vasta, että kirjoittaisi aina sen saman kirjan uudestaan ja uudestaan. Että. Niinpä. Ja mä niin riemuitsen tosi paljon siitä, että meillä on Suomessa esimerkiksi paljon nuorten kirjailijoitakin, jotka kirjoittaa eri ikäisille ja välillä tekee hyppyjä vaikka sinne aikuisten kirjallisuuden puolelle, koska parhaassa tapauksessa se menee porttiteoriana niin, että ne aikuiset tajuaakin lukea nuorten kirjoja sen seurauksena. Että vaikka just Jes Meresmaan monenikäisten kirjat, niin on musta mahtavia, koska mä oon lukenut nyt kaikilta asteilta niitä ja tykännyt niin kuin kaikista. Joo, se on mielestäni kyllä mahtava esimerkki just tästä, että miten voi mennä kaikissa portaissa ja kaikissa skaaloissa. Mutta Helsingin kirjamessut tällä viikolla, jos mä saan tämän videon vaan julkaistua ennen sitä, katsotaan. Ja sut voi nähdä siellä kaikkina päivinä. Kyllä, perjantaina ei ole esiintymistä, mutta siellä minä olen. Ja erityisesti suosittelen sunnuntaina Fantasian lumopaneelia, missä me puhutaan muun muassa siitä, mikä romantasiassa viehättää ja mikä fantasiakirjallisuudessa ihmisiä voi kiehtoa. Toi kuulostaa tosi hyvältä. Mä oon kanssa esiintymässä kello 11 torstai ja lauantai. Muuten olen siellä kyllä hengailemassa ja katsomassa kaikkea ihmettelemässä. Joo. Mutta katsotaan, että tulisi tässä 5 vuotta pitkä video. Moikka!